mä joskus niin kuin treenasin itteni ihan kipeäksi niin kuin sekä fyysisesti että henkisesti. Se oli just silloin 2014 vuonna. Ja niin kuin halusin hulluna treenata ja sitten mun piti pudottaa painoa ja sitten homma lähti vähän niin käsistä, että sitten tuli semmoinen addiktio tavallaan siitä painosta. Niin oliko sinulla ihan kunnon syömishäiriö? No, ei mitenkään ikinä todettu, mutta ihan varmasti. Niin. Että mä muistan, että mä kävin lenkillä, mikä mulla oli treeniohjelmassa. Mä tulin kotiin, höyrytin parsakaalia, että sain niin vähän vatsaan täytettä ja sitten lähdin uudestaan vetää samanlaisen lenkin. Ja ilman niin kuin mitään mittareita, että se oli niin kuin salaa valmentajalta. Ei se nyt ihan tervettä ole.